Suomessa energialla haasteet on pitkään ollut jo, että meillä on enemmän kulutusta kuin tuottoa ja tämä energiakriisi oikeastaan vielä sitten toi sen hyvinkin pinnalle. Energia- ja sähkönkulutus ennustetaan kasvamaan jatkossakin valtavasti ja tämän takia me tarvitaan uusia kykyjä alalle tekemään näitä projekteja sekä sitten jatkossa myös kunnossapitoa ja huoltoa. Meillä on ollut jo vuosia haasteita löytää riittävästi osaavia resursseja työmarkkinoilta. Omexom Institute on vastaus näihin haasteisiin. Tarkoituksenamme on itse kouluttaa osaavia ammattilaisia osaksi meidän porukkaamme. Koulutuskeskuksemme keskittyy juuri toisiojärjestelmiin. Koulutamme sekä suunnittelijoita että koestajia. Suunnittelijat siirtyvät sähköasemaprojekteihin pääsääntöisesti tekemään suunnittelutöitä. Koestajat tekevät sekä rakentamis- että kunnossapitotöitä. Heidän tehtävinään on testata ja käyttöönottaa toisiojärjestelmiä. Meillä on uusi ja monipuolinen, eli laaja laitteisto täällä. Meillä on paljon eri valmistajien tuotteita, mitä pystytään sitten konfiguroimaan. Ja tämä on yksi suuri etu meille tässä instituuttitilassa. Eli tämä on turvallinen ympäristö sitten konfiguroida ja testata näitä laitteita, mikä sitten mallintaa tavallaan sitä sähköasemamaailmaa myöskin. Tästä koulutuksesta tekee tosi hyvän se, että meillä on täällä ammattilaisia tekemässä tätä koulutusta, pitämässä tätä koulutusta ja meillä on ammattilaisia koestajia näyttämässä, miten laitteet toimii ja mitä tahansa niiltä kysyykin, niin saa varmasti hyvän vastauksen. Meillä on paljon työntekijöitä Metropolia ammattikorkeakoulusta ja Omexom Instituutin kautta haluamme syventää tätä yhteistyötä heidän kanssaan. Yhteistyö Metropolian kanssa luo yleisesti näkyvyyttä energia-alalle ja mahdollistaa sen, että useampi opiskelija osaa hakea meille harjoitteluihin ja töihin. Nämä on asioita, mitä pystytään opiskelemaan käytännössä vain silloin, jos siihen on tehty tarkoituksenmukainen ympäristö. Ja sitä ei pystytä välttämättä koululla tarjoamaan samalla tavalla kuin pystytään tarjoamaan tässä Omexomin instituutissa. Mun mielestä on hyvä, että suunnittelijana ja insinöörinä ymmärtää sen kokonaiskuvan, että mitä tapahtuu sun osuuden jälkeen. Se on erittäin tärkeää. Vastaavaa toisiojärjestelmiin erikoistunutta koulutuskeskusta ei ole Suomessa ollut koskaan aikaisemmin, joten jo pelkästään tämän koulutuskeskuksen olemassaolo on tosi iso askel tälle alalle. Omexom Instituutti on tärkeä askel meille, mutta se on myös tärkeä askel koko meidän alalle. Ja meidän täytyy tehdä kaikkia näitä enenevissä määrin, jotta saadaan tehtyä kaikki se työ, mitä Suomessa energiamurroksen läpiviemiseen tarvitaan.